Tällä sen ylimääräisen kiusaan ja mä päätän, et sillä saa mut pysymään. Tyytypä senä, enkä tyydypä. Hempäkö hetkenen, että kyllä hymyn yyn, onko lähden täältä? Ei raanepan tai koo, niin se on väärin. Jos mä taitos rahaa, harrastaa olko miljonääri. Vaikka mä tiedostan riskin, etten välttämättä saavuta mitään. Silti mä kuljen sen tien, joka loputtu ei kaaduta mikään. Valmis saattaa kaiken kaiken, mitä se vaatiikaan. Hei, teen sen näin. Valmis tekee kaiken kaiken, mitä se vaatiikaan. Hei, teen sen näin. Siihen on selkeä syy, miksi pelkästään toiset menestyy. Ja se vaatii sen, että annan kaiken. Sä voit puhua ja selittää, mutta se ei vielä tarkoita mitään. Koska se vaatii sen, että annan kaiken. Kiitos, tämmönen pieni introbiisi. Mun nimi on Isku, me tultiin tänne pitämään hauskaa, me tultiin soittamaan musaa ja toivomaan, ettei täällä sada. Mä teen semmosen pienen diilin tälleen, että jos meillä on hyvä meininki täällä, niin ei tuu sadetta. Et nyt kaikkea kannattaisi olla messissä. On se Jere valmis? On valmis. Sulje TV ja luuri, vedä virrat kiinni. Jätä pois MacBookin, mä selviin ilman niin. Oma aika ja rauha, ei oo mistään hinnasta kiinni. Jotkut asiat vaan ei oo koskaan ilmasiis. Ei massissa stressi, vaikka mun lauko ja passi vaan messiin. Määräntä ei oo niin tarkkaan, mut ensiksi valkaan ton Helsinki vaktaan. Eikä lentoja tiskiin viimeiset rahat, enkä tiedä vielä koska tuun takas. Ja vaikea myös siellä ees kauaa, se on mennyt lippu mieleen rauha. Sulje mun silmät ja nousen maasta korkeuksiin, jotta pääsisin pois edes hetkeksi. Sulje mun silmät ja niin kauan pidä ne kiinni, jotta pääsisin pois edes hetkeksi niin. Aika päästä hetkeksi pois, pois, kauas pois täältä. Mikä vaan paikka, missä ei oo kiireen eikä kaupungin viljellä vaan sois pääs. En oo reissussa pea, vaikka mulla ei oo massia liikaa. Kaan matkustan ympäri maailmaa, laukussa leipä ja viinaa vaan. Mielessäni mä olin matkalla Pariisiin, mun nyt ei jaksaskaan raskasta trafiikkiin. Kaupas mulle sivilisaatiosta, jossa kukaan ei voi mun aikaani ostaa. Aika ei lennä vaan liitele, ei oo kelloja, ei mulla oo kiire. En mä tiedä missä oon, enkä tiedä minne meen, mutta tiedän että pääsen sinne. Sulje mun silmät ja nousen maasta korkeuksiin, jotta pääsisin pois edes hetkeks, edes hetkeks. Sulje mun silmät ja niin kauan pidän ne kiinni, jotta pääsisin pois edes hetkeks. Palataan todellisuuteen, silmäni aukee hetkeks. Mut mä suljen ne heti kun mä pystyn tätä matkaani kesken. Et jos etän näkötä kuoleman, niin voihan mä palata vaik huomenna kiinni. Mitä jos jäis vaan tähän? Mä palaan joku päivä, mut se päivä ei tänään. Suljen mun silmät ja nousen maasta korkeuksiin, jotta pääsisin pois edes hetkeks, edes hetkeks. Sulje mun silmät ja niin kauan pidän ne kiinni, jotta pääsisin pois edes hetkeks, edes hetkeks niin. Kiitos. Orjinpää ja Okra. Eli mun nimi on tosiaan Isku. Mä oon tän Isku Myymälän kanssa mukana radalla. Minä räppään, he myyvät heidän tuotteitaan ja siellä on uskomattomia tarjouksia, joita kannattaa käydä tsekkaan. Ja jos tykkää tästä soundista, niin mulla on myös levyjä myynnissä. Yeah. Mikä meno? Mulla on hyvä meno. Ha ha ha.
aina hyvä. Yes, yes. Pienempänä mietin, mikä musta tuli sisona. En oikein silloinkaan tietty vahingossa eksymään musiikin maailmaan. Se onkin mut mukana tietty. Mitä jos olisimme skarpannut koulussa, antanut kaiken ja harpannut nousuun. Hankkinut ammatin, satsannut duunin, suunnitelmat ois niin suuri. Vois olla vaikka asuntolainoja ja kaksi. Ois olla katitalo, vaimo ja lapsi. Mut mä käytän mun soittamana suuta, niin siinä ei saa Suomessa omaisuutta. Elämän tiellä mun kuskini kadotin, musta tuli vaan se, josta mut sinni varotti. Kaikkihan oli vaan musta kiinni, mut se ei vaan mennyt. En kulkenut reitti, joka määrättiin, eikä musta tullut mitä luvattiin. Mä oon löytänyt mun tien, enkä koskaan luovuisin koskaan. Se ei vaan mennyt. Mitä tunteisit? Totesin lopettavani ja menisin duuniin. Jollain on saatava suhuli leipässä, millä mä tienaan mun leivän on suuni. Ääntäni käy täämällä tienaamas paperi. Lääkäri tai räätäni kai tienais mua paremmin. Palomies, talomies, ois parempi avomies, kun kaikki tienaavat enemmän kuin mä. Miksen mä voinut vaan kiinnostua tavallisista asioista niin kuin kaikki muutkin. Vois vaan kuunnella musiikin rauhassa ilman et miettisin duuniin. Enemmän vapaa-aikaa, jos olisin mennyt samaan rataa kuin muutkin. Kyllähän mä sen nyt tiiän, mut se ei vaan mennyt niin. En kulkenut reitti, joka määrättiin, eikä musta tullut mitä luvattiin. Mä oon löytänyt mun tien, enkä koskaan luovusi koskaan. Kiitos. Mikä teillä on meininki täällä? Onks hyvä meininki? Joo! Onks sun mielestä maks täällä? Joo, tarpeeksi hyvä meno. Mä en oikein kuullut tätä yleisöä. Tehdäänkö silleen, kun mä kysytään, mikä teillä on meininki, ne vastaatte spontaanisti. Spontaanisti, se on sivistyssana ja tarkoittaa ainakin teeskennelle innostuneesti. Se mä opetin sulle aamulla, niin nyt sä osasit käyttää. Mä osaan sen tosi hyvin. Yes. Elikkä, Oripää ja Okra, mikä teillä on meininki? Aivan loistava! Oho. Siellä oli ainakin... Kiitos, Ossi. Ossi voitti tämän. Mennään siellä seuraavaan. Mennään seuraavaan. Vedetään nää meidän biisit pois alta, niin päästään lepäilemään tonne aavasohvalle. Ai aavasohva, valkassa nahkaa. Huh. Rappin joskus back in the days, kun mussa vehut mukana ja äkkisen rei. Siihen pisteeseen et kirjoitin riimeini ensin. Pelin edes vedi biisei Intelligence Beatbox Champion ja 2005. Sain jokaisenpä heiluta matskuntaan siin. 2011 todisti vaan sen, et se oli mulle helppo ja on edelleen. En ollu niin paska kuin luuti, paskat keikat tuli vastaan kuin muuri. Mä oon niin sanotusti maksanut juusi. Mä tunnen mun juuret ja juuret on kasvanut puuksi. Eiköhän unelma tästä ala, kun musta oli tullut se tuleva räpsana. Niin musta tuli syventi syvätä täs mana, mutta musta onkin tulossa kuulemma täs paras. Joka päivä töitä teen, muuten päivä töitä teen. Juunissa missaa kaiken kivan, ei en mä työtä vaan taiteilija, joten joka päivä töitä teen. Hey! Mä joka päivä töitä teen. Muuten päivä töitä teen. Juunissa missaa kaiken kivan, ei en mä työtä vaan taiteilija, joten joka päivä töitä teen. Mä teen mitä teen sillä mentaliteetillä. Elämäni ois jotain helkkari treeni. Jos joku päivä hoidan mun opintoni loppuun. Järe tota onks tossa? En otsaa koulussa istua ja opiskella. Joo, mun iskulla tarjottavana niin paljon tavaraa, että sitä pystynyt mitata arvosanalla. En tein läksyt ennen tunnin alkuun. Kirjoittelin esseitä puhtaaks kiireen. Kuvatan kaikki aita, menivinkin ääressä viikkokset ja se ruhtautes riimei. Nykyisin mun saa viepua, ruokii mun sielua. Ystävät ja perhe, äimän ainakin ylpeillä tästä päivästä. Ois varmaan mun äikän paikkakin. Hei! Joka päivä töitä teen. Muuten päivä töitä teen. Juunissa missaa kaiken kivan, ei en mä työtä vaan taiteilija, joten joka päivä töitä teen. Yeah. Joka päivä töitä teen. Muuten päivä töitä teen. Juunissa missaa kaiken kivan, ei en mä työtä vaan taiteilija, joten joka päivä töitä teen. Kiitos. Tää on lämpenemään täällä.
Kyllä. Jere. Huomaatko sä muuta, mikä pöytä mulla tää DJ-pöytänä? Tähän toi Iskon regattapöytä. Joo. Sä toimii hyvin DJ-pöytänä. Ja tiedätkö mitä tehdään illallisia? No. Syödään sisäfilet tietenkin. Boom.